Missä kävit? Kävin Vuolijoen kunnan talolla. No niin, oletko siellä aikaisemminkään? En ole ikinä käynyt Vuolijoen kunnan talolla. Joo, tekikö vaikutuksen? Aika hieno mesta, jos voitaisiin näin muotoilla. Ainahan nämä kunnan talot on vähän pitemmälle panostettuja rakennuksia. Kyllä, aika monesti olen jumppasalissa käynyt kyllä tämän harrastuksen tiimoilta, mutta nyt oli tällainen ihan kunnan talo varattu kokonaisuudessa. Varakas seura, niin varailee tämmösiä. Joo, sit mennään. Taitaa tulla väkiä sit. Kiitos. Saisiko semmosen makuarvion noin? Rasia ensimmäinen pastilli. Aika hyvä on. Veikkaan, että tämä on länsirinteeltä kuitenkin poimittua. Länsirinteeltä? Joo, siellähän se mentoli kasvaa. Olemme täällä Vuolijoen turpeen tiloissa, josta kiitoksia edelleen vieläkin tästä 2004, olisikohan sarkinyt linja-auto Vuolijoille. Ja tästä firmasta saatiin ystävällistä palvelua lauantai-iltana, vaan olisiko pyhäiltä ollut, niin herrasmies, joka omistaa tämän, niin tuli antamaan meille hydraulikkaletkua ja hydraulikkaöljyä, niin päästiin kotiin sitten. Että kiitokset vielä tästä tässäkin vaiheessa. Sponsorit by Vuolijoen turpeen. Keskeytysilmoitus, tätä ei tarvi. Aikakortti tarvitaan. Mutta ei tarvita, ei tarvita. No rajoilla mennään. Jätetään se tuonne B-osioon. Ei tarvita. Tiekirja. No, tarkkoja solla, niin ei tarvita. Me oltiin täällä viime vuonnakin, niin lähdetään tästä tuonne. Noin. Sen, että kun minä eilen lopetin paperityöt, niin enkö ihan jatka nyt. Sitten on lisänäämääräys numero 3 on tullut. EK2 lähöistä. Tukkipinot vasemmalla. Huomiomerkki ja sitten paha hyppy ja sitten. Koskeekohan tuo hyppy meitäkin? 1,4 litrainen kuitenkin, ei ole paljon. No niin, hyvää päivää Pasi, missä sitä nyt ollaan? Hei hei ja tervetuloa seuraamme tänne autourheilun tulikuumaan kehtoon Pätsiin Vuolijoelle. Ja niin nuorten ja lasten ja naisten SM ja 4 erikoiskoetta, 70 kilometriä rimpat. Ja Mika jännittää vai mitä? Niin jo. 9 autoa luokassa ja paikallisia poikia kyllä sen verran, että en tiedä pysytäänkö mukana, mutta lähdetään yrittämään. Näihin tunnelmiin lisää Inkaarista. No niin, jarru lämmin. Erikoiskoe numero 1. Erikoiskoe järjestää Koillis-Savon urheiluautoilija meidän iloksi. 40 on meidän. Joo. Ja tiedossa olisi 11,2 kilometriä rallin kuhina. 40. No hei. Päivää. Onko se tuo takaveto vai etuveto? Tuo etupyöräveton. No yksi pyörä vettää siinä helposti. Vauhtipyörä pyörittää etupyörää.
Jokahan se sitten samoin päin tuo moottori kuin tässä, että se on niinku tuon vasemman puolen etupyörävetti. On. Ja tuota siinä on ihan samanlainen moottori vielä kuin tässä. Niin, niinhän se on. Siinä lähti. No meijän huki! Meijän huki! Meijän huki. No hei! Hei! Joo! Se on tämä tässä, tämä alue. Hyvä. Ja seuraavilla valoilla. Joo, kiitos. Tuota... No niin, alkas olemaan 30 sekuntia. Joka ei ole tässä vaiheessa pitkä aika, mutta tuolla maalissa on. Joo. No niin. Aja. Ja hele, kuuluuko hyvästi? Kuuluu. Hyvä. Ja helppo hoikke. Helppo vasen. Pitkä vähän, mutta on helppo. Ja on helppo oikein. Pikkusen ja vasenta perään samanlainen. Vähän jyrkkenee. Ei paljon. Ja sitten on helppo oikein tuolla lopussa. Lähtee tuonne ylös, mutta on helppo. Pikkusen ehkä kääntyy, mutta ei paljon. Ja samanlainen vasen. Z-mutkaa on valtion merkillä. Ja siitä vasen. Ja oikein samanlainen. Ja vasenta helppo. Ja vasenta helppo. Ja oikein perintö, tää on oikees korjaa. Pitkä vai ei aiheuta hirveitä toimenpiteitä. Ja vasen helppo. Ja vasenta helppo. Ja vasenta helppo. Ja jatkuu lisää vähän. Ja oikein vasen. Nyt en osaa sanoa, ei pitäisi hirveitä olla. Ja nyppy oikein. Ja tää kirraa vähän. Vetoja vaan. Loisukoppis. Joo, ja samanlainen vasen. Samanlainen. Ja oikein samanlainen. Vasen ja oikee perään. Samanlainen on tämä. Ja nyppy vasen laita ja oikee. Ja vasenta lähtee nypyn jälkeen heti. Ja pirun pitkänä vai? Oho! Ja suoraksi. Askelmerkit. Niin joo, ja nyppy ja lähtee vasen. Ja oikeeta sataa ja lähtee vähän vasen. Ja nyppy ja oikee. Tää otat tästä on vähän pikkusen keventä. Älä jarruta. Tälleen näin. Ja samanlainen jat kääntyy koko ajan. Ja vasen perille. Ja nyppy oikee laita. Samanlainen kuin äsken. Ja nyppy oikee laita ja lähtee vasen. Ja nyppy suoraksi ehkä. Oikeelle lähtee. Ja vasenta helppoa. Nypyltä. Ja nyppy vähän vasenta laittaa sen vasempaan pikkusen. Ja oikeeta perään. Ja nyppy ja tuonne vähän oikealle, mutta ei paljon. Ja nyppy ja sama homma, pikkusen oikealle. Kilometriä suunnilleen, niin tulee se 90. Ja pitkä, pirun pitkä vasen. Ja sitten lähtee helppoa vasenta ja helppoa oikeeta. Pikkusen alas nypyltä lähtee tuonne. Ja helppon näköinen oikee. Ja vasenta perään. Anna mennä vaan. Vetoja vaan, vetoja vaan. Torvi auki. Ai jaha. Ja vasenta ja oikeeta perää. Jouhe.
kohta se 90. Se on tuossa mäen alla. Siinä, siinä. Ja pienelle tielle. On kapealle tielle sitten. Takavinkkeli. Just. Kokeiläinen tippu. Joo. Ja nyt ei oo, nyt ei oo mitään kummosta, eli suoraa tietä vaan. Tai kohtuu suoraan, eli oikeeta ja sitten lähtee vasen. Tää on pitkä oikee. Virtasora on tietysti kannattaa muistaa. Mä pistin sen kakkosen. Noniin, noniin, ja vasenta kohtuu helppo. Mutta irtosoraa on paljon, muista se. Ja oikeeta nypyn jälkeen. Ja nyt on vaan suoraa tietä. Ja sit tulee suoran päässä tulee maali, niin siinä on pikkunen vasen. Ehkä tulee maali. Tuolla suoran päässä on karvan verran vasen. Ja onkin. Ja ihan karva vasen on. Hei, unohi ottaa ajan. 4.9.20. 105.2 oli. Joo. Maaliin tulee nopeasti. Joo, mutta aika unohtuu ottaa. 1.4.9.20 jotta semmoista. Saatana hölykästä on kakkosen pois, taikka minä en voi vetää nyt sitä pieleen asti. Niin, eli tuossa on 90. Niin. Onneksi ei valunut sinne ojan puolelle. Että ei niinku tässä vaiheessa häirihe hirveesti vaikka jääpäkin, kun ei ihan tuo ajo niinku oo kyllä semmoista niinku, että joo. Hätäpäässä joku olisi saattanut käydä ajamassa, jotta tietä pitkä eikä jokkisraana, mutta 13 kilometriä suoraan. Tätä tämmöstä tietä. Selvä. ja. Niin. Niin. Nyt on paha. 11.49 ja siihen 4.4 pää. 49 ja 44. 89. 93 ja 33. Tästä voi moni ottaa mallia. Tuosta sinun kaavasta, eli 12.33. Tuo on tie 33. Joku. Niin, kyllä. Jos joku yleisöstä ymmärti tuon kaavan, niin minä olen tässä muutaman vuoden tätä opetellut ja minä vieläkään pääsin kärrylle. 19.29 ja siihen lisätään 4, se on 33. Onneksi olkoon, teille olet juuri ylennetty matemaatikko mujuusiksi, kandinaatiksi. Mitä näitä on? Kandinaantti. Kandinaantti. Moi. Moi. Käyt sä usein täällä? Itse asiassa kerran vuoteen näköjään. Onko sulla nestetasapaino jees? Minä äsken tuossa just join ja kävin pissillä, eli kyllä. Miksi meni läpi? Niin. Hmm? Entäs Nyt on aika. Olisiko tullut aika soittaa Helenalle? Periaatteessa mulla on nyt hirveä määrä remeleitä ja kaikki on kiinni, niin eikö se ole kaikki jees? Kyllä pitäisi olla. Katsopas, mulla mennyt jo piuhan huonosti hetki. Pärjätkö hetken ilman minua? No, kun etukäteen sanot, millä otat irti. Niin. Nyt. I'm back. Okei. Okay. Minä olen Mikko. Mulla oli nimittäin... No hei, mä oon Pasi. Ei kun minä olen, että I'm back. Olen selkä. Ai no niin, no niin. Oli niin hieno puujalka, että niistä tajun. Tälleen se mennään se pätkäkin sitten. Tää on hankala, kun sais tuon kytkimen paneelun pois tästä hammasta. Siihen on olemassa semmosia suorahammas autohintaisia vaihtoehtoja. Niin. Tällä puolella on jotenkin liian pieni tämä lähtörituoli. Niin. Mä en tarvitse tehdä just mitään. Sen takia nuo vyöt on niin saatana tiukalla, kun ei ole mitään muuta kuin aikaa nyhtää niitä kiinni. Niin niin. Meillä lähtöviivalla 30 sekuntia aikaa, niin vetäisin yhden kerran. Takana oleva kaveri valitti hirveästi sitä, että perkele kun yhden kerran nosti, menetin aikaa. Aijaa. Yksi ihan turha nosto tuli. Aijaa. Yhden kerran ihan turhaan pakilla ojaa jo. Katsotaanpa miten lähtee tuommoinen samalla moottorilla varustus. Miltä me niin näytetään niin takkaapäin. Ja tuo väriero loppujen lopuksi. Niin. Tässä kun ei olisi tärkeää kilpailukumppanin kunnioittamiseksi, niin olla nauramatta kun tuo lähtee. Niin.
Eihän me tietenkään naureta. Ei. Me on samalla viivalla. Niin. Kirjaimellisesti. Tuolta se näyttää. Piti piätellä. Piti. Tää on lisämääräyspaikka, eli siellä tulee sitten tukkipinot molemmin puolin ja vasuuri huomio. Ensimmäinen mikä tulee. Joo. 2, 1, haja. Ja helppo on oikeeta. Se lähtee helppo oikeeta, kohtuu tiukka oikea vasen perään. Tää semmonen helppo on, mitenkä mä nyt selittäisin? Ohe. Joo. Ja nyppyjä vähän vasen. Anna mennä vaan. Ja nypyltä tuolta vasenta laittaa, mut yli vaan. Kaasupohja. Joo. Ja sitten oikeeta helppo. Onpas irtonainen. Oh. Ja oikeeta. Ei pitäisi olla pahaa. Ja sitten vasempaa ja samanlainen. Pikkusen ehkä kirra ja oikeeta perä. Vähän pois. Joo, ei paljon. Ja oikee saman tien. Kohtuu helppo. On enää näin paljon. Ihan paljon. Tulee ja mitään vielä. Älä kuuntele minua. Ja vasenta, helppo. Tuo nyt näyttäis vähän tiukemmalta taas, kun rupesivat säikyttää, mutta ei paljon. On. Joo, luisu. Ja nyppy suoraksi. Ja vasenta suoran päästä. Ja vasenta vähän tiukempi, mutta ei paljon. Ja oikee, tämä on vähän tiukempi ja nyt tämä on vähän tiukempi. Oho. Oho. No ei ainakaan ulkoreunaa kulutettu. No ei kulutettu. Tää on huomio ja... Oho. Mitä nyt? Jotakin meni. No niin. Eikö meni? Jotakin särki. Risteyksiä, mistä päästään pois. Ei välttämättä päästä. Ei täällä lämmöt nouse. Eikä... Häh? Pössärkökone täys. Ajos. Joo. Tuohon vaan. Mistä se tuli se höyry? Pakoputkesta, eli todennäköisesti mäntäpistiän. Mäntäpistiän? No niin. Ilmoitamme huoltoon tapaturmasta. No niin. Niillä on kyllä varmasti tieto siellä, mutta... Katsotaanpa tuolta. En osais kahtoa. Vielä ei oo pahaa. Alta sada on ollut lämmöt ja 160 on käynyt vauhtikin jossakin kohtaa. Herranjumala, oltiko me kyyvissä? Kyllä on vissiin oltu ja se on rajauttimella käynyt ja no. Öljylämpö on pysynyt koko ajan hyvänä ja... Joo. Mutta nestehän sieltä olikin karannut ja öljyt oli tallessa. Ja meillä jäi. Se ei oo kaatopullo, kun ei kaatunut. Meillä jäi eväsleivä. Mm. Tässä on just mietitty marja-aikaa ohi. Miten pettuleipä tehdään? Siihen tarvitaan mänty. No niitä olisi. En ole ihan varma. Niitä olisi. Missäs mulla oli se keskeytysilmoitus? Roski varmaan laittaa. Me jatketaan heti, kun tää on valmis. Oottelevat kuulemma kolmos EK sen aikaa poikki. Onko sulla väärän kokoinen avain? Tuo on kuule... Ette oo tuuma avain. Tuo on kuule 9 milli avain. Kaikkiin kotisippin kuin remonteille. Aha. Tuo on kyllä iso avain. Teemme kansiremontti.
Eli tämä keskellä oleva mötikkä tässä, niin se on rikki. Siis tässä on näin mikä on tässä puskurin ohjaamon välissä.